Laser Quality Markings. Pysyviä merkintöjä kustannustehokkaasti, koskematta materiaalin pintaan. Miksi lasermerkkaus? Laserilla voidaan merkitä viivakoodeja suoraan tuotteeseen kulutusta kestävällä tavalla. Viivakoodit voi olla perinteisiä kuten EAN-koodit tai uudemmat datamatriisit ja QR-koodit. Näillä voidaan tuoda haluttua informaatiota itse tuotteeseen erilaisilla lukulaitteilla, esimerkiksi älypuhelimilla luettavaksi. Mitä lasermerkkaus on? Lasermerkintä tapahtuu kaivertamalla tai muuttamalla kappaleen pintaa. Kaivertaminen tarkoittaa, että pintaan muodostuu uria, jotka muodostavat merkinnän. Materiaali voi olla myös kerrostettua, jolloin päällipintaa poistamalla saadaan merkintä aikaiseksi. Merkintäjälkeä laserilla voidaan tehdä myös lämpökäsittelyllä, esimerkiksi metalliin ja muoviin. Lämpökäsittely aiheuttaa pinnan värin muutoksen. Tätä kutsutaan termokemialliseksi reaktioksi. Tämä merkintätekniikka on hyvä niin pysyvyyden kuin kliinisyydenkin kannalta. Näillä lasermerkintätekniikoilla pintaan ei siis lisätä myrkyllisiä aineita merkkausjäljen saamiseksi. Tästä syystä laseria voisi pitää merkintätekniikan vihreänä teknologiana. Itse merkintätapahtuma on nopea ja toistotarkkuus on hyvä. Merkintäjälki on selkeä ja terävä. Merkinnän aikana laservalo ei synnytä magneettista tai sähköistä häiriötä, jotka voisivat hajottaa herkkiä laitteita. Kestävyys ja sen testaaminen. Mekaaninen kulutustesti suoritetaan tärykoneella, joka on tehty hiekkahiomiseen. Koneessa käytetään kulutuspartikkeleita ja emäksistä liuosta kappaleiden kulumisen simulointiin. Osoitteesta www.laserqualitymarkings.com voi pyytää lisää informaatiota tai näytteitä.